Puutarimikon kanssa ideoitiin tuossa, että millä tavalla saadaan vähän näitä nuoria poikia vietyä niin kuin eteenpäin. Ja keksittiin tällainen treeninkämpi, mistä otettiin 3 seurasta pelaajia, jotka pelaa Superpesistä tai on lähellä Superpesistä, eli Siilijärveltä, Sotkamosta ja Kiteeltä. Ja tavoitteena ihan niin kuin yksilön kehittyminen vähän tuntemattomien valmentajien ja tuntemattomien pelaajien kanssa. No joo, nimenomaan mentiin vähän sen pelin kautta ja että yritetään sitä ymmärrystä sitä pelistä tuoda, eikä niinkään niin kuin toistojen kautta. Että tunnin tehokkaita reenejä ja pari havainnoitsijaa ja yksi harjoituksen vetäjä, niin se palaute tuli sitten niitä havainnoitsijoilta. Kyllä meillä iso haaste on yksilöiden kehittäminen ja me hypättiin siihen haasteeseen näin. Eli mä katson sitä Kiteen poikien silmiä ja heidän tekemistä niin ehdottomasti, että ne haasteet sieltä suoraan sieltä peliltä tähän harjoitustilanteeseen, niin ne täyttyy. Tämä on kyllä mukavaa. Ensinnäkin tämä treeni ympäristön vaihastakin niin piristää kyllä tässä systeemiä, että vähän erilaista on. Tuo valmiusasento ulkopelissä, niin vähän toisella tavalla on painotettu tuolla Kitteen suunnassa. Joutunut miettimään tuossa, että näinhän se kyllä menee. Että hyviä juttuja tulee koko ajan. Mä ainakin itselle henkilökohtaisesti on kyllä maistunut tosi paljon. Että tosi kiva päästä näkemään ihan uudenlaista kulttuuria kuitenkin tuossa reenaamisen saralla. Ja mitenkä hommat tehdään muualla, kun kaverit täällä päin kuitenkin pärjää. Niin ihan mukavaa nähdä, että mistä se homma niin kiikastaa meille päin, että me muut ei pärjätä niinkään. Ennen kaikkea tuossa äskenkin mitenkä paljon painotettiin niin kuin prosenttipellaamista, että se on vähän tuolla Savonmaalla semmoista enemmän, että kunhan asiat hienosti hoitaa, että prosentilla ei ole niin väliä, että se on ainakin semmoinen, mihinkä pitää kyllä selvästi itsekin ruveta panostamaan. Kyllä mulla jäi positiivinen vieli nimenomaan niin kuin sen kautta, että kun kaksi valmentajaa tarkkailee eikä ohjaa reeniä, vaan tekee havaintoja, antaa palautetta, niin kyllähän se niin kuin tavallaan itsellenikin valmentajana niin toi niin kuin erilaisen niin kuin näkökulman ja ehdottomasti onnistunut kokeilu, että jos on mahdollista, niin pitää jatkaa.